Julian Giver. Satana. Se sauna pesän tuhkattiin, ei ollut aika kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni jää tähän maarotaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa, itse päädyön kiven harmaaseen. Tarviiko Sannisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hakkanen. Ei se muuksi muutu. Kokemuksella. Riuskat kädessä lyö. Julkisen asian sanoo. Armas vaikeudet lyö. Tätä laukaus. Ja. 15. heinäkuuta. E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä aliviestanomaan poika Rauski. Varaa nopeasti omalipuusi numerosta 0700-5234-523. Tuisvuolossa nähdään. Minkä muut hänelle tuovat? Jotain lampaasi törin. Juo. Ja Erkki Arvillan valvovat. Kokemuksella. Riuskat kädettä raakatyö. Erkki Armas vai... Kuinka tykkääkään tästä
kuinka tykkäänkään kai. Tätä keikkaa en voi jättää väliin. Nivalan Tuisulassa 15. heinäkuuta. Mutta meille rahaa. Alineiston oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lipusnumerosta 0700-5234-523. Tuisulassa nähdään. Uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkankas. Tätä keikkaa en voi jättää väliin. Nivalan Tuisulassa 15. heinäkuuta. E-tyveen DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimiestä oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuisulassa nähdään. Pienen käden kosketus. Suuren käden toive. Henkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein Istutko sinäkin syliini? Kumpi teistä enemmän tahtoo? Voitteko minulle armon antaa? Rakkauden armon? Voitteko sen minulle antaa? Muutelen teitä.